feel it. The moon's power. Ehkä mä itse toinen listana on peliä. Mä kappas, kun rupeaa syömään sun. Jäppä. No. Täältä ollaan alkaa tuon Snakein pelaamisen myöhemmin. Hyvä. Kerran näistä tommosen ilmaisen neuvosan tää tukee enemmän. Niinku, mulla ois mahdollista saa siitä ilmaisen. Mutta mä oon katsonut pitkään tätä hommaa, se voisi olla ihan semmoinen hyvä ajan. Mulla on kyllä hyvä ajan. Ryhmäpelinä ja ajantappopelinä hyvä. Mutta Bossen tai täällä ei nähäkään nämä tosiaan. Kormon rupeaa pelaamaan Minecraftin story modea. Mä en täällä story peliä. Story Minecraftia. Hei, Minecraftissa on tullut niinku Netflix-tarjoitus. Niin on. Nyt mä kriinjäsin tää vitun pahasti. Nyt oli nyt vitun paska play. Kuitenkin Netflix on tullut, että siellä on saa olla enemmän paikka kuin hyvä. Mutta mitä nyt Netflix originaalista sitä on nyt tullut pientä kunnossa. Se oli paski oli mun mielestä ihan jees. Mitä? Tosi hauskaa. Se oli oikeesti tosi hauskaa.
Ja mä nyt varppasin jonnekin ihan ihme mestaan. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Milloin oot viimeks nähny isis mummon?